No niin, että tervetuloa jälleen videopostauksien pariin. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen tuote, unboxingi, Talk About T82 Extreme Walkie Talkies Motorola. Ja tähän tulee niinku drone-käyttöön nämä radiopuhelimet. Mä ajattelin, että mä ostan, tää on vielä tatusuosittelee.fi. Siellä Tatu suosittelee näitä. Tää on ollut taatusti hyvä tuote. Joo, niin tuo drone-käyttöä tulee sitten, että jos menee välimatkat niin pitkiksi, että haluaa lentää nyt niin pitkiä matkoja, niin tälleenhän saa lentää. Että on radiopuhelinyhteys tai puhelinyhteys tai joku, niin tietokone huutaa tuossa. Silloin saa, se on luvallista, mutta siellä pitää niinku tähystää ja käyttää sitä toista siellä. Ja sitten lentäjä, tai tähystää, kaksi tähystäjää voi olla, ja toinen on siinä lentäjän luona ja toinen on sitten siellä pidemmällä. Ja sitten siitä käytetään systeemiä. Näissä on ärsyttää, kun näissä on joku nippuside. Täytyy olla noita kanssa huolellinen, kun katkoo noita nippusiteitä, ettei lävähdä vaan sormille. Täällähän on kattava setti. Täällä on kaikkea kuuloketta ja muuta kantohihnaa. Tämähän on niinku todella hyvä setti. Laturia on. Ei ole mikään batteripeli. Tää on ihan akuilla toimiva. Tää oli 130 euroa hinta. Nää on jo vähän paremmat. Ei se tän kummallisempi tarvi ollakaan. Tää on ihan hieno Motorola. Ihan hienot Motorola. Katsotaan, saadaanko me enemmän valoa tänne. On vähän heikot nyt noin valosysteemit täällä, kun ei... Noin. Saadaan vähän tuohon valoa lisää, niin tosiaan tämmönen Motorola, että tää on ihan hyvä, ihan hyvän kokonen. Tuossa on edessä noin napit. Nyt varmaan näkyy, siinä on noita nappeja, tuolla on. Uskon, että on ihan laadukas setti kyseessä tähän tarkoitukseen. Voin näitä käyttää muutenkin. Tämä mun mielestä tämä oli hyödyllinen ostos. 130 hintaan. Hintaan tää oli todella hyvä ostos mun mielestä. Mutta noin aina tuommoista batterijutut, niin mä en oikein, noin vähän sellaisia leluja, noin jos batterit laitetaan, niin on ne kyllä vähän sellaisia. Tää pitäisi 10 kilometriä asti kuulua. Tässä on akut ja kaikki. Siinä on ohjekirjasetti ja aika hyvät setit. Tässä oli silleen, että saa niinku noin salattuja kanavia ja muita, että tää on todella hyvä homma, että mun menee samalla toi Lightroomi tuossa koneelle nyt. Nää. Eli akuilla toimii noin. Oliko tää mitään muuta? Tää on tämmönen. Sitten on tämmös Motorola. Ihan kiva bagi, että ne voi kantaa aina tässä, kun lähtee. Ja ne voi säilyttääkin tossa, että. Katsotaan vähän ohjekirjaa, että. Kyllä näitäkin olisi ollut varmaan. Tuossa saa muuten itse asiassa laittaa tarra. Saa laittaa tarrankin, että mihin. Tai sitten noihin voi laittaa vaikka numerot tai kutsunimet sitten noihin. Että kyllä mä niinku meinaan näistä ottaa kaiken hyödyn irti. Tää on varmaan kyllä, tää tullaan mökillä sit kyllä kokeilemaan heti. Heti, että kuinka pitkälle se kantaa tässä parin viikon sisällä. Että mä en tiedä vielä kerkiinkö mä
Kerkin mä huomenna sitä kokeilemaan sitä kantavuutta, mutta mä nyt yritän kumminkin, koska mulla on siinä kaiken maailman kiireitä on. Ottaa päähän kyllä jotenkin, kun nuo viikonloput on niin lyhyitä. Mä en niinku, se on ihan järkyttävän lyhyt aina tuo viikonloppu. Sitten siinä ajassa pitäisi aina kaikki saada tota niin. Tehtyä. Täällä on tota niin. Täällä on noita. Tässä on vaikka kuinka paljon, mutta asiasta nyt pysytään tässä pääaiheessa. Niin, nämä Motorolan noin. Walkie-talkie, niin. Se on vissiin auki. Joo, täällä on tota niin. Täällä on ihan kunnolla avautuu tuo batterikotelo. Täällä on ihan kunnon tommonen. Batterikotelo, että saadaan auki tuolta. Mä avaan ton toisenkin tuossa. Vielä niin. Päästään sen itse aiheeseen paremmin käsiksi. Noin, kotelot auki ja sitten tota, niin aletaan tutkimaan vähän tota, niin mä saan nuo remmit. Tässä on hienot Motorola-remmit kyllä. Oikein hienot Motorolat. Noin. Tämä on lukitusremmi. Mun pitää vielä katsoa, että mihin tämä remmi tuli kiinni. Heitetäänkö tämä vaan tuohon, vai oliko täällä vielä joku, oliko täällä vielä jotkut nipukat, mihin ne heitetään kiinni. Mun täytyy se katsoa vielä. Että. Mulla samalla tosiaan päivittää tuo Adobe Lightroomi nyt tuonne koneelle. Onneksi mulla oli kaksi niitä. Kaksi hankittuna niitä, kun se oli toinen, oli tota, niin mennyt. Levyssä oli kauhea naarmu ja sitten mä vähän kyllä panikoiduin sit siitä, kun siinä oli niin järkyttävä se naarmu, että saanko mä ladattua sitä Lightroomia sinne ollenkaan. Eli oliks tossa, en mä tiedä, tossa on vissiin takakanteen tommonen, mutta tota niin. Joo. Täytyy katsoa kaikki kamat, mitä tässä on. Eli tässä on näköjään antennit. Tässä on vielä erilliset antennit, tulee kiinni kumpaakin. Eli tähän varmaan tää tulee, täällä on niinku oikein korva, antenni ja sitten korvanappi. Sen saa korvaa tonne ja sitten saa antennit. Nää on ihan kunnon pelit, että. Nyt mun pitää katsoa vaan, että miten tää oli tää remmi. Tää oli niin oudon näköinen nyt tää remmin kiinnitys. Että heitänkö mä sen vaan tuolta läpi vai yritänkö mä tehdä ihan kunnon. Niin tossa on oikein tommonen klipsihomma. Elikkä lukee this side up. Eli varmaan näin, mutta nämä täytyy jotenkin ladata, mun täytyy katsoa, oliko tuossa sivussa on vissiin latauspaikka. Tuossa on latauspaikka. Ja sitten akku menee tolleen tuonne taakse kiinni, eli tämä pitäisi ihan mennä näin. Ja sitten kotelo, katsotaan nyt. Suostus menee tää kotelo. Kun mä menin laittamaan vähän liian nopeasti paikoilleen nää. Jos pitänyt, no se lähtee onneksi nippasemalla pois. Niin. Nyt mä katson tarkkaan nää. Ja sitten tuossa luukun saa lukittua tosta. Siinä on tommonen lukko. Sen saa lukittua. Sitten tänne taakse painetaan toi, että sen saa tohon vyölle. Sitten siinä on vielä tämmönen. Että siihen voi laittaa tuon
remmin. Mä kyllä itse vähän mietin, että mä pidän varmaan niinku tälleen sitä sitten näin remmissä tota puhelinta, että se on ehkä parempi, siinä on pieni backup, mutta tää on tota, niin nää näyttää todella hyvältä. Tuossa on laturi, avataan vielä laturi, että taas tää laturin pari. Laturin pari vielä tuosta. Täällä on aika mielenkiintoisen näköinen tää laturi. Joo, ja tosissaan nythän ollaan uudistetulla luolalla. Eli saa kummankin muuten, tää on todella hyvä. Että ei tarvi odottaa, saa kummankin ladattua samaan aikaan. Todella hyvä. Todella hyvä systeemi. Mä olen positiivisesti yllättynyt tästä Motorolan hommasta. Mä jo pitkään suunnittelin. Mullahan oli semmoset niin sanotut lelut. Olemassa. Mut niille ei tota, niin ne oli ihan tota semmoista, niille ei oikeesti, se on semmoista batteri. Batteri ja sit niistä ei oikeesti, se oli vähän semmoista se. Eihän niistä oikeesti mitään tota niin. Mitään kunnolla kuulunut, että ei se tota niin, se oli vähän sellaista, että ne oli ihan, mut ne olikin jotain, oliko se 30. Ne oli alun perin tarkoitettu silleen, että olisi voinut vaikka niinku HT-veneestä niinku kutsuu länkkyyn samalla, mutta eihän se tota niin, ei se toiminutkaan silleen. No tässä on niinku nyt, tässä on Motorolat hyvään käyttöön. Motorolat ja laturi. Ja mä lähden latailemaan, näin toisessa näköjään vilkkuukin valo. Sininen valo vilkkuu tuolla, noin. Siitä näkyy, että Motorola on iskussa. Entäs tää toinen? Onks toisessa mitään valoa? Missä kohtaa se valo vilkkuu? Tuolla. Mutta joo, niin mä lähden tota niin latailemaan näitä radiopuhelimia. Ja sitten nämä on mielenkiintoiset, kun näissä on mukana nämä. Sähän voi niinku sit, että sun ei tarvi, sä voit laittaa korvaa tän systeemi. Tää on niinku jotenkin. Mitenköhän tää on tarkoitettu? Vaan tää on niinku alaspäin tarkoitettu tää. Vissiin jotenkin joo näin. Jotenkin näin varmaan. Näin. Mutta silleen, että se menee tuolta. Mä vihaan näitä, jotka menee täältä korvalehden takaa. Mä en oo ikinä oikein ollut näiden kanssa. Mutta siis näin jotenkin. No jotenkin näin joo. Ja sitten tästä vaan tää johto tonne. Se voi vaikka roikkuu sitten. Se voi olla tossa. Tossa. Mikä tää nyt on? Roikkuu kaulana, se sitten toi kiinni vaan siihen ja sit sä voit siitä. Sä voit kuunnella ja. Ja semmoista, että tää on tämmönen totani katsaus tällä kertaa, että Motorola radiopuhelimet, niin totani unboxingi tosissaan käynnissä. Ja tästä jatkuu vielä, mulla on toi Lightroomi totani. Mä vähän ärsytti toi, kun mä oon saanut totani Apple tai tuolla iPhonella siirrettyä tuonne koneelle mitään, kun toihan on Windows toi pohjainen toi kone, mutta siinä on ilmeisesti, mä saan nyt iCloudin vihdoin niin ladattua siihen, mä saan yhdistettyä kaikki noit, mä voin nyt kännykällä heittää suoraan tuonne koneelle ja mä voin sit sieltä editoida vielä tai kuvat voi suoraan, mä ärsytti, kun mä en millään keinolla. Enhän mä tajunnut sitä, että se ei toimi niin. Mutta nyt on tosissaan torstai ja huomenna on mökille lähtö aamulla, että sieltä tulee taas sit hyvää materiaalia viikonloppuna. Ei muuta kuin hyviin tunnelmiin täältä tähän.